on taas melko komia keli. Muutama aste lämpimän puolella näyttää olevan. Tuuleskelee jonkun verran. Mutta varmaan täytyy tuossa vielä käydä päivän päälle pikkukävelylenkillä. Tein tuossa justiinsa koululaisille semmoisen venyttelyvideo liikuntatuntia varten ensi viikolle. Kun on venyttelyt koko kropalle ja vähän etuneopunnerus haastattaisiin niin joukko. Se video varmaan tulee taas ihan julkiseksi kaikelle kansalle. Jonkun videon mä oon laittanutkin julkiseksi, mutta en kaikkia. Tää tulee varmaan ihan kaikille sitten julkiseksi tää venyttelyvideo. Siinä on hyviä venytyksiä koko kropalla. Käyn tuossa kaupassa ja pitäisi alkaa tehdä ruokaa tälle päivään. Ajattelin tehdä kanakastiketta. Kunnon kermaista kanakastiketta. Riisit pitäisi muuten laittaa keittymään. Joo. Pelkkä kastike on vähän niinku vajaa. Pitää laittaa riisit tuonne keittymään. Joo, oli tosiaan riisit ihan unohtua kokonaan. Niin sinne ne meni nyt riisin keittimiseen, ottaa sen parikymmentä minuuttia nyt ainakin. Kun ne siellä keittyy, niin ei ole tuolla kastikkeella vielä niin kiire, se valmistuu kuitenkin vähän nopeammin. Tässä voisi vähän rupatella vaikkapa tuosta semmoista asiasta, kun koskee tätä meikäläisen alaa, eli opetusalaa, oppivelvollisuusiän pidentämisestä. Suomen hallitus on kaavaillut, että oppivelvollisuusikää nostetaan 18 vuoteen asti. Tarkoittaa siis sitä, että toisen asteen opetuksesta eli lukioista ja ammattikouluista niin tulisi ilmasta kaikille. No, sehän kuulostaa varmasti kivalta kaikille toisen asteen opiskelijoille, niille jotka on sitten tämän oppivelvollisuuden piirissä, kun se sitten pitenee, niin saavat ilmaisen toisen asteen koulutuksen, lukio- ja ammattikoulu. No toki se on ilmasta nytkin melko pitkälle monessa paikkaa. Eli lukiot ja ammattikoulut kilpailee opiskelijoista, niin he tarjoaa aika paljon opiskelijoille. Että se on saattaa olla melko, jos se nyt ilmasta, niin ainakin aika edullista. Mutta jos sitä oppivelvollisuusikää nostetaan, niin sitten se olisi oikeasti ilmaista. Eli kaikki kyydit olisi ilmaisia ja kirjat olisi ilmaisia. Ja se olisi ilmaista niin kuin peruskoulu samalla tavalla. Ei tarvitse maksaa mitään. Niin. Nyt siitä on vähän keskusteltu sitten, että kun tämä on tämä koronavirushässäkkä tässä päällä, niin pitäisikö sitä vähän siirtää, kun on ajatellut sillä tavalla hallitus, että ne, jotka valmistuu peruskoulusta, pääsee peruskoulusta niin kuin vuoden päästä, eli 2021, niin heillä se olisi jo sitten voimassa, että he saa niin kuin ilmaisen toisen asteen koulutuksen. Niin sitä on vähän kritisoitu sitten oppositiopuolueiden ja myöskin kuntien puolelta sitä, että se tulee vähän liian kiireellä nyt, kun on tämmöinen muu hässäkkä tässä. Ja kulut on nyt suuret, kuntien tilanne on heikko ja sitten pitäisi vielä järjestää ilmainen toisen asteen koulutus heille. Kunnilta pitäisi löytyä rahaa. Tulee vähän kiireellä. No hallitus ei ole siitä aikonut ainakaan toistaiseksi antaa periksi, että se tulisi voimaan sitten 2021. Ja hallitushan on luvannut siihen rahaa, että he maksaa sen. Tai maksaa mitä maksaa. 110 miljoonaa on muistaakseni luvannut ja siitä on sitten kuitenkin kuntapuolella laskettu, että se on vähintään 180 miljoonaa, mitä se tulee maksamaan. No siellä on eri mielisyyttä tietysti siitä, että mitkä rahat riittää ja kaikenlaista yksityiskohdista, niin kuin, että paljonko esimerkiksi niitä kirjoja pystyy kierrättämään, oppikirjoja, ettei tarvitse uusia ostaa ja niin edelleen. No, jokaisella on varmaan mielipide, no ei välttämättä jokaisella, mutta aika monella mielipide siitä, että onko tämä oppivelvollisuus iän nostaminen niin kuin järkevää.
Minä itse olen vähän sitä mieltä, vaikka onkin opetusalalla, että minusta se ei välttämättä ole kovin järkevää. Toki se heille on iloinen asia, jotka sen sitten ilmaiseksi saa ja perheelle varmasti hyvä. Mutta valtiolla nyt ei ole mitään semmoista rahakirstoa, mistä nyt sinne lappaa sitä rahaa kunnille, että tälläpä se järjestetään. Meiltähän se tulee veronmaksajilta sinne valtiolle se raha. Eli joku sen kuitenkin maksaa, ei se ilmasta ole. Eli se on sitten me, veronmaksajat. Ja mä oon muutenkin tällainen vähän tämmöisiä julkisia palveluita, niin kuin kännykkä huuta. Julkisia palveluita, niin en välttämättä aina hirveästi tykkää siitä, että ne sitten, että niitä tulisi lisää. Että mieluummin olisin niin päin, että niitä vähennettäisiin. Julkisia palveluita pois, ettei verorahoilla yhteisesti sitten kustannettaisiin kaikkia mahdollista. Jokaisella on omat mielipitteensä. Mutta katsotaan, minusta kyllä voisi odottaa nyt, että ei ihan vielä tulisi voimaan se. Kunnilla taloustilanne on nyt heikko varmasti tämän nykytilanteen takia vielä pitkään. Vaikka sieltä valtion avustusta maksaakin, niin saa nähdä sitten riittääkö se, että ei tule olemaan helppoa. Ei tule olemaan helppoa kunnilla. No, minä jatkan nyt ruoanlaittoa. Niin siellä muuten taisi opetusministerikin sanoa, että haluaisi sen voimaan tällä hallituskaudella, niin siksi sitä ei haluta niin kuin viivästyttää yhtään. Mutta en tiedä, olen tässä menty aika pitkään sillä tällä nykyisellä oppivelvollisuusikärajalla, niin onko se nyt tämmöisessä tilanteessa välttämättä sitten hirveä kiire? Tehkää mitä tekevät. Meidän on vaan sitten sopeuduttava. Näin se on. Minä ryhdyn nyt syömään. Kello on nyt vähän yli 6. 5:50 sunnuntai-iltana. Onko se jo ilta? Iltana. 5:50. Ja tosiaan tuossa tein päivällä liikuntatunteja varten semmoisen venyttelyvideo. Sen itse kuvaamisessa meni ehkä kuin 40 minuuttia. Sen videon kuvaamisessa sitä tuli joku 30 minuuttia pitkä sitä videosta. Se editoimiseen menee kuitenkin yllättäen paljon aikaa. Ja sitten kun se laittaa tuonne YouTubeen ja tekee siellä kaikki asetukset ja lähettelee sitten oppilaille ohjeviestejä siitä ja sellainen. Yllättävän, se aika vaan rientää, yllättävän äkkiä. Sitten mä tein yhden toisenkin videon lyhyemmän, se on mitään, se oli joku 10 minuuttia. Mä tuosta Sports Trackerin käytöstä ohjetta, käytetään sitäkin sitten liikuntatunnan. Mutta nyt mä lähden lenkille, pikkaselle kävelylenkille ja laitan ehkäpä Sports Trackerin sitten päälle, niin tulee jonkinnäköinen lenkki. On niin komia keliä. Ja niinhän tuo rupesi väsyttäenkin, kun tuota ruutua tuijotteli tuossa, että hyvä käydä vähän ulkoilmassa. Mä lähden sinne.
Lenkki tuli tehtyä. Ei mitään älytöntä. 25 minuuttia, 26 minuuttia taisi näyttää sports trackeri aika. Oli kyllä ihan komia keli. Pikkasen tuo tuuli otti. Poispäin mennessä oli myötätuuli, ei jättänyt ollenkaan. Oli tosi mahtava kävellä. Takaisinpäin tullessa niin otti aika paljonkin tuuli vasten. Niin pitemmälle lenkille olisi tarvinnut vielä vähän enemmän vaatetta. Ihan jees. Nyt iltakahvit ja illanviettoa ja huomenna sitten taas töitä.